Moikka! Täällä Missäkissä. Ja taas meillä on ollut tosi kiva opiskelupäivä täällä. Ja tänään mä ajattelin nostaa meille mukavaksi yhdessä tekemiseksi kuvaamataidon tunnin. Missäkissan pennuille tuli ohje nimittäin tehdä lennokki. Silloin kun Missäkissä oli pieni, niin mä tein lennokkeja tosi useasti. Sitten me maalattiin ne kavereitten kanssa ja me vertailtiin, että minkälaisia meillä oli lennokit. Ja totta kai me sitten vähän kisailtiinkin, että kenen lennokki parhaiten lenti ja miten pitkälle se kulki. Okei, katsotaan yhdessä, miten tämä lennokki tehdään. Eli meillä on täällä A4 paperi ja me taitetaan tää nytten keskeltä kahtia. Noin. Sitten me lähdetään tekemään sitä lennokin etuosaa. Eli otetaan paperi tällä tavalla ja käännetään tuolta keskeltä näin, että tähän tulee tämmönen kolmio. Noin. Olette sitten mukana. Ja sitten seuraava laitetaan samalla tavalla tuohon viereen ja sitten tästä. Nämä on hyvä, vaikka äitit voi ja iskät auttaa sitten, että saadaan niinku tarkasti ja tiukasti nämä tehtyä. Sitten laitetaan luukku kiinni. Noin. Ja sitten tehdään siivet. Eli käännetään täältä tää sivu. Näin. Noin. Ja tehdään samalla tavalla sitten toi toinen puoli. Noin. Nyt meillä on tämän näköinen lennokki. Ja jotta me saadaan tähän hyvät siivet, niin tehdään vielä tänne tämmöiset vauhtikohdat. Eli käännetään täältä paperi näin, että nämä tulee täältä tasaan. Noin. Ja sitten toinen puoli samalla. Nyt meillä on täällä aikamoinen lennokki, mutta eikö olisi kiva laittaa tähän vähän värejä? Ja nyt kun tää on valmiina jo lennokkina, niin tässä on aika kiva tehdä nyt sillä tavalla, että eka me väretään tää puoli ja sitten jätetään kuivumaan se ja sitten maalataan toinen puoli. Missäkissalla on täällä mukavia värejä. Mä ajattelin tehdä tänne, että mä teen tähän vähän sinistä. Noin. Tää haluan tästä. Otetaan tähän kovemmin. Ravistellaan. Noin. Sieltä tuli. Sitten mä haluan myös tonne. Hyvä. Ja sit mä haluan sinne myös pinkkiä. Tää on Missäkissan kyllä lempiväri tää pinkki. Ja noin. Hyvä. Ja sit me otetaan pensseli. Ja sit me maalataan. Noin. Tästä tulee tosi hieno. Tästä tulee aivan älyttömän hieno. Ja sit näette vielä, kun mä laitan tota pinkkiä tosta vähän. Nämä on tosi kivat värit. Noin, ja tälleen te voitte puuhastella kivaa ja lennokkeja ja mennä sitten ulos lennättämään näitä. Ja laittakaa mitat ylös, että paljonko lennätitte, niin katsotaan tässä myöhemmässä vaiheessa, että miten pitkälle se Missäkissan lennokki lenti. Moikka ja mukavaa päivää!